Näin tässä viimeinen Tanun sukellusveden lähtö. Ja ropina sen kun yltyy tuolla teltan katolla. Ja näillekin ukoille, niin kuin mainitsin tuosta aiheesta, että tuossa ajakorokkeen eteen tullessa, niin siellä on niin ajolinjalla sitä vettä ihan riittävästi. Totta kai toi kulompi linja, niin varmaan on teille eduksi. Lasse ei usko meikäläisen höpin, että se vetää aina lätäköstä. No, ajettu 1 minuutti. Kato, se menee niin nopeasti, että Jarkon kanssa todettiin, että Tanu on rukkonut nykyään liian nopeasti, niin se ei pysty tuolla kameraan mukaan. Juha Aholan johdolla mennään. 0,2 on eroa. Sitten Lasse Ilvessaloa. Ja nyt on kääntynyt toisin päin. Lasse on kärjessä ja 0,5 sekuntia on Aholan Juhaan eroa. 1,8 kärkeä Jaakko Louhella. Sitten Jani Pohjalainen ja Eetu Luukkonen. Eetulla taisi tulla heti alkuun ongelmia. Samoin se Jani Pohjalaisen auto siellä vähän seikkailee sen näköisenä, että kuski ei ole kuski tällä hetkellä ihan kaikin paikoin. Lähti niin sanotusti vesiliirtoon tää numero 11 aina paikka paikoin.